Ai voi vittu. Incoming! Perseessähän se on saatana. Ihan... Käänny paska! Voi luoja mikä lahna tämä kone. Missä se? Se mun päällä. Mä jahtaan sitä. Jos se ei vie kaseikkoon kohta, niin on viime. Kutoseen saatana saman tien. Mitä vittua? Miksi tuo vitun pilotti kuolee niinku ensimmäisten vitun laukauksesta aina? Ja tässä on lasi-ikkunata koko katto. Ja sit niinku mikä tahansa ampuu päin sinne, niin kuolee saman tien. Tuuppa tänne meidän spawnille jos Vallaa. Kannattaa mieluummin kuolla melkein kuin hypätä sitä konnasta. Se oli XP:tä Paracho. Jo, mene vittu sen vitun superkonnes kanssa. Hyvä vittu. Eikö joo? Näyttää kukaan. Joku vitun runkkari saa. Niin. Meitä ammuta heti. Taipa sinne mehtä, niin mä hyppään sillä kyybistä. Oota, mä vien pitemmälle. Joo, jos tonne kukkulan päälle pääset. Vie äärirajoille tämä auto. Noniin! Pam! Holy fuck tota. Voi helvetti. Tämä auto pyörähtää niin helposti. Mennään tuonne. Tuolla oli ihan hyvä paikka olla. Ne spawnailee tähän. Ei jumalauta! 2 tyyppiä ampu tota helvetin runkkareen, se silti vaan vittu Siitä Tero, tikkaa tulita menee. kaikki. Mistä se on? Tuolta. Ammus. Tuossa oli tuo. Miten vitussa se ei kuole? Jalaan piti mennä hakee. Mä otan sitten se koreikivääri. Joo. Tää paskaa. Lentokone kävi sun. Reidit tulee noin. Oi, se vähän spinnas. Fuck you, kuole paska. Toi on ihan vitun naurettavaa, mitenkä nopeasti ne on saatana häviää nuo ajoneuvot välillä. Tuleeko se sakukin? En tai saatana. Hyppää kyllä. Niskat vähän revähti. Oota. No niin, nyt vittu Nyt tulee koneet takkavrokaa. Oliko Indiana Jonesissa Aja mehtään vasemmalle. Oikealle. Mennäänpä tästä. Mä äskenkin selvisin tästä. Selvinnyt jo monta kertaa. Perretä vaan. Noniin. Anna mennä. Go. Vien tän äärirajoille, äärirajoille, vien tän äärirajoille, sua varten.